Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja mie vihdoinkin kävin viime lauantaina katsomassa The Super Mario Bros. Movien. Ja suuren innostuksen myötä se oli vähän pettymys. Joo, ikävä kyllä se jäi vähän kylmäksi tälleen, vaikka on ihan keskiverto, mikä on niinku super Mario-fani, mutta on kuitenkin ihan Mario-fani. Ja mie tykkäsin, että siinä elokuvassa oli paljon tällaisia kohtauksia eri peleistä ja tuon tuosta peleistä ja tuon tuosta pelistä ja tuo. Ja sit se ääniraita siinä oli, ne musiikit, kaikki tällaista, ne oli ihan peleistä ja otettu mukaan siihen ja huikeita meininkiä oikeesti. Mutta sitten se oli tällainen niin kuin koko perheen elokuva ilmeisesti ehkä niin kuin tarkoituksenaan, mutta myös se oli ehkä enemmänkin suunnattu lapsille kuitenkin joka tapauksessa, että siellä oli hyvin vähän tällaista aikuismaista huumoria, sitä oli vähän sen siellä niin, mutta suuntaus oli kyllä ehkä enemmänkin lapset, ikävä kyllä. Että on muutaman Mario-fanin kanssa jutellut ja toiset on tykännyt todella paljon. Ja toiset on ollut samaa mieltä kuin mie, että se oli vähän sellainen niin kuin ok kokemus. Että roolitushan tässä oli todella hyvä mun mielestä. Että Chris Pratt Mariona, Anya Taylor-Joy, Princess Peachina siellä, Charlie Day Luigina ja sitten Jack Black tietysti Bowserina ja sitten Tuo. Kuka hemmetti sitä Toadia nyt näytteli? Niin, Keegan-Michael Key oli Toadi ja Seth Rogen oli Donkey Kong. Niin, nämä ääniroolitukset toimi oikein hienosti siinä. Niin. Ihan lyhyesti vähän sitä juonesta. Mario Luigi elää New Yorkissa, Brooklynissa. Ne on aloittelevia putkimiehiä. Ne on laittanut koko varansa TV-mainokseen. Tässä TV-mainoksessa itsessään on sama räppäys, mikä oli siinä 80-luvun tuossa Super Mario Showssa. En muista, tuliko se... katoinkohan mie sitä musiiktelevisionilta. Siinä oli kuitenkin piirretty ja siinä oli live-action-näyttelyä kanssa. Ja sitten se ensimmäinen heidän keikka menee vähän miten menee ja sitten mieli on maassa ja mustana ja sitten tulee sellainen tilaisuus, että niin kuin pystyisi pelastaa koko Brooklynin ja sitten ne lähtee sinne viemäriin verkostoon sinne niin ja sitten ne jostain ihmeen syystä sitten päätyy sinne Mushroom Kingdomiin sinne niin siitä se seikkailu alkaa sitten ja tämä juoni ja tarina on hyvin löyhä, että tässä olisi voinut ihan oikeasti olla vähän parempi juoni edes. Että tarina nyt oli ihan ok vielä, mutta se juoni olisi voinut olla. Ja jotenkin tässä niinku nyt mennään vaan niinku paikasta A, paikkaa B, B, C, C, D ja niin edelleen. Ja niin edelleen. Että tämä ei oikein... Tavallaan niinku, tiedän mitä tää haluaa olla, mutta tää sit tietää täsmälleen mitä tää haluaa olla. Että tästä sais kyllä ehkä jopa hyvän pelin. Ehkä pelinä tää olisi parempi kuin elokuvan, veikkaisin. Mutta tässä on paljon siitä Marion maailmoista juttuja täällä näin. Niitä oli kiva bongailla. Ja Jack Black oli ihan mieletön Bowserina siellä niin ja kaikkea muuta hyvää siellä. Niin ja Chris Pratt Mariona erinomaista ja Anya Taylor-Joy tosi hyvin toimi siellä. Niin mutta sitten yleinen ilmapiiri tässä nyt oli vähän sellaista, se oli todennäköisesti tosiaan niin kuin lasten elokuva, ikävä kyllä. Ja tämä oli erittäin laadukas
mutta halus minä nähdä tämän uudestaan? En vähän aikaan todellakaan. En. Tämä ei ollut sellainen, mitä minä olisin halunnut, mutta minä näen kyllä, että minkä takia tämä on ollut niin suosittu ja miksi tämä on. Tämähän on niin kuin hyvä. Ei erinomainen. Tämä oli hyvä. Mutta ei tämä nyt huonointa pelifilmatisointia tosiaan ole. Ja minä annan tälle 3 superstaria 5. Tätä mieltä minä olin tästä näin. Mitä mieltä työ olitte? Laittakaa sinne kommenttikenttää. Olitteko yhtään samaa mieltä? Olitteko täysin eri mieltä? Ihan mitä vaan. Ja saa tykkäillä, saa tilailla ja nähdään taas sitten ensi videon parissa. No niin, okei. Moro. Moi.